Juniors. Joo, Veeti Velin, Rasmus Lindström, Joni Heikkilä, Daniel Wahlberg, Aleksi Peltoniemi, Jami Heiman. Sitten Vili Hakala, Roope Silvonen siinä seuraaviin riveihin, tai seuraavaan riviin. Heidän taakseen Santeri Ylämunonen, Veeti Rajala, Kasper Ylönen, Veeti Nenonen. Ja edelleen Lari Haavisto, Antto Ulkuniemi, Niko Kuisma, Santeri Hakala. Sitten ruutu 17 ja 18, Leevi Hautamäki ja Jesse Hartonen, 19 ja 20, Niko Kytöharju ja Emil Valkea Laakso. 21 ja 22, Tuomas Hassinen ja Viljami Kuusisto, edelleen 23 ja 24. Sieltä Markus Hyökki, Alexander Blomqvist ja Ossi Nieminen sitten ruutuun 25. 25 kuljettajaa mukaan. Ryhmä A ja C, juniorit. 7 minuuttia ja yksi kierros. Ja tästä juuri lähdettiin sitten uudelle lämpärille vielä. Siellä näkyi peräkivellä sormi pystyssä, joten toivotaan, että tältä kierrokselta sitten päästään matkaan. Pysytään suht kohta aikataulussa. Tällä hetkellä 10 minuuttia ollaan perässä aikataulu. Alakaarteessa. No siellä on nyt, siellä on tämmöinen jono tällä hetkellä. Siellä on muodostelma sekä jono. Katsotaan, tuosta tullaan nyt sitten. Saadaan oikeat rivit kuntoon ja katsotaan, päästäänkö tästä matkaan. Numerolla 7 Veeti Velin pitää ykköspaikan tuossa ensimmäisessä kaarteessa. Takana pientä tönimistä Velin ykkösenä. Lindström, Heikkilä, Wahlberg. Ja katsotaan, kun saadaan taas autot tuolta kunnolla näkyviin, niin mikä siinä on tilanne. Mutta kyllä siinä näytti Veeti Velin, joka tapauksessa hän pitää tuon ykköspaikan. Siitä ei ollut kyse. Heikkilä on noussut kakkoseksi. Ja kolmantena on sitten Daniel Wahlberg. Mihinkäs Lindström tuosta itse asiassa hävisi sitten tuosta kärki kolmikosta, hän lähti siitä eturivistä. Katsotaan, kun saadaan uudemman kerran autot kunnolla näkyviin, niin saadaan sitten päivittää tuo tilanne. Kärki nelikko on jo nousemassa sieltä tänne takaisin lähtöalueelle ja sieltä tullaan Veeti Velinin johdolla. Heikkilä kakkospaikalla, kolmantena Daniel Wahlberg, sitten Jami Heiman, Roope Silvonen, Veeti Rajala, Veeti Nenonen, Santeri Ylämononen, Kasper Ylönen, Antto Ulkonimi, Santeri Hakala, Lari Haavisto, Niko Kuispa, Rasmus Lindström, Leevi Hauta, Mäki, Jesse Hartonen, Markus Hyökki, Emil Valkealaakso, Alexander Blomqvist, Niko Kytöharju, Vilmi Kuusisto, Tuomas Hassinen, Ossi Nieminen ja Aleksi Peltoniemi ei tuossa ole mukana. Joo, eli Aleksi Peltoniemi on siellä kyllä mukana numerolla 70, mutta ponderi ei toimi ja sen takia meillä ei tule tuohon nyt sitten noita. Meidän pitää yrittää tuolta silmällä aina sitten bongata, että missä Aleksi luuraa. Velin, Heikkilä, Wahlberg, Heiman, Rajala, Nenonen, Silvonen, Ylämunonen, Ylönen, Hakala. Joo, Vili eellä ja Santeri perässä. Letkaa, kun yrittää tuosta seurata numeroita, kun autot vilistävät ohi, niin sen vilinän jälkeen niin hyvä, ettei taaksepäin kaadu, kun alkaa päässä pyörimään, kun aikansa seuraa tuota meininkiä. Veliin joka tapauksessa siellä, hän on ykköspaikalla ja pitää tiukasti sitä kiinni, on repäissyt jo kohtuullisen näköisen johdon.
Ja seuraavakin kierros Veeti Velinille. Veeti Rajala sitten taas kellottaa nopeamman kierrosajan 55.411. Varoituskilpailijalle numero 65 Alexander Blomqvist. Ja Veliin repii kaulaa, mutta sitten tiukka taistelupari. Joni Heikkilä vastaan Daniel Wahlberg, ja Wahlberg menee ohi. Hän nousee kakkospaikalle. Pystyykö Heikkilä vastaamaan seuraavassa kaarteessa? Petaa sitä kyllä, mutta petaa niin paljon, että menettää sijoituksensa Veeti Rajalalle. Hän siinä petaa, lähtee ulkoa hakemaan, katso, että tuosta taitetaan sisälle, mutta en tiedä, laskiko, oi, ja siinä tulee osumaan nyt. En tiedä, laskiko Heikkilä sen varaa, että pääsee tuota ulkoa taittamaan sitten sisällä ja ohittamaan, vai menikö vähän nyt sitten? Joo, tuossa ainakin jäi joka tapauksessa nyt sinne vähän jalkoihin. Joo, tunki tuonne sisälle ihan syyttä suotta, ei ollut mahdollisuuksiakaan mennä ohi, ja luukku meni kiinni. Veeti Velin. Katsotaan nyt, mikä on hänen noteraus tälle kierrokselle selkäseurassa. Wahlberg on sitten noussut kakkospaikalle, ja siinä tuli sitten Veeti Rajala. Hän nousi sitten. Hän nousi kolmanneksi, Joni Heikkilä nyt neljäntenä, Jami Heiman viidentenä, kuudentena Veeti Nenonen, Santeri Ylämonen, seitsemäntenä, kahdeksantena Roope Silvonen, yhdeksäs Kasper Ylänen ja kymmenes Lari Haavisto. Joo, Velin painaa nyt nopeimman kierroksen. Siellä toinen Veeti, eli Nenonen, tuolle edelliselle kierrokselle, joka on kuudentena tällä hetkellä. Komean kaulan on pystynyt Veeti Velin rakentamaan Daniel Wahlberg. Hän ajaa, kellottaa nyt nopeamman kierrosajan 54.704. Veeti Rajala, mitä on tapahtunut johonkin? Jäänyt johonkin. Sijalle 2-3. Viimeinen minuutti on käynnistynyt. Ja katsotaan, ehditäänkö tässä lähteä vielä, tai ehditäänkin lähteä vielä sitten luultavasti yhdelle kierrokselle, kun sieltä on Veeti Velin nousemassa tuolta alalenkiltä. Ja näin lähtee sitten seuraavalle kierrokselle. 30 sekuntia on vielä alkuerää jäljellä. Jami Heiman kellottaa nopeamman kierroksen 54.475. Ja on siis kolmantena. Ja vitos paikka siinä on nyt erittäinkin haluttua. Siinä on nyt muutama kuljettaja sitten taistelemassa tästä. Ja siitä pitää tällä hetkellä kiinni. 69, tai nelospaikasta pitää kiinni Veeti Nenonen, Santeri Ylämononen on kuitenkin siinä niskassa ja pitää siinä Nenosta kyllä hyvin hereillä. Nenonen vastaan Ylämononen. Nyt kun tullaan seuraava kerran tuosta maalilinjan yli, niin lähdetään viimeiselle kierrokselle. Velinin komennossa mennään. Sitten 69-47, siinä itse asiassa on Veeti Nenonen ja Joni Heikkilä, ei Santeri Ylämononen, hän on neljäntenä aika tuossa rauhallisessa paikassa, mutta Joni Heikkilä on nyt siinä Veeti Nenosen niskassa ja Heikkilä hakee ohitusta, pyytää sitä Nenoselta pikkusen kyytiä, mutta Heikkilä joutuu nyt katsella myös niin sanotusti peileihin, koska Kasper Ylönen on hänen takanaan erittäin lähellä.
Kärki taittaa bussipysäkille, ei hädän päivää Veeti Velinillä. Hän pystynee pitämään tuon sijoituksensa loppuun asti, kuten myös Daniel Wahlberg ja Jami Heiman. Aika pitkät välit tullut tuohon kärkikolmikkoon. Sitten siellä jotakin tapahtuu. Nyt menee juuri meiltä kuva, näin niin kuin live-kuva, kun katsotaan mitä ruutu näyttää seuraa Veliniä. Siellä nimittäin jonkunlaista pientä arpomista nyt tapahtui. Veli kuitenkin voittaa maaliin. Daniel Wahlberg kakkonen, Jami Heiman kolmas, Santeri Ylämulonen. Joni Heikkilä pystyy nousta tuossa lopussa vielä sitten Veeti Nenosen ohi. Kasper Ylönen pysyy tuossa kolmikossa sitten Veeti Nenosen takana. Hän on 7. 8. Lari Haavisto, 9. Roope Silvonen, 10. Vili Hakala, 11. Levi Hautamäki, sitten Rasmus Lindström, Antto Ulkuniemi, Santeri Hakala, Niko Kuisma, Jesse Hartonen, Emil Valkealaakso, Alexander Blomqvist, Markus Hyökki, Niko Kytöharju, Tuomas Hassinen, Vilhelmi Kuusisto ja Ossi Nieminen. Alkuerä AC X30 Senior jäljellä alkuerista ja sitten pidetään pieni.